siis mähän on harrastanut parkouria 5 vuotta. Mä osaan nää kaikki rollit. Ja siis nykissäkin on siellä katoilla hyppinyt monta kertaa teitä niinku. Joo siis ei täs mitään sillai mä anteeksi, mun pitää mennä nyt. Hei. Mitä sä luulet tekeväs herra kuule? Mä oon harrastanut 3 vuotta parkouria ja sä mulla Joo. Mitä sä nyt pääs lyömään? Alatko sä saamani? Tää on vittu. Mitä tää on oikeesti? Apua! Sakua! Hyperjuoksu! Siitä puolesta ei sitten ollut parkouria. Hei! Sami herranen aika, oots kunnossa? Oots kunnossa? Mitä? Kuuluuko mitään? Oots kunnossa? Apua, nyt joku, tuokaa joku herranen aika täällä. Ambulanssi! Apua!